Meki, mä ajaa. Ai et mä saa ajaa lainkaan. Ei se kuule ole niin helppo. Tässä pitää keskittyä koko ajan. Anny vaikka lasten istui, että mä näytä ihan saaliin. Huomaaksä meidän henkivartija lähti? Eiköhän lähetä Meki. Käännäks? Koipees. En mä pääse alas. Tulee sama vika. Poja hei! Me tullaan! Levätä nyt vielä vähän. Kyllä menee nyt kiinni saaraan. Kyllä toimii. Toimeen. Kuule, kun mä vähän ajattelin, että jos mä vähän välillä ajasisin kanssa. Mitä sä Singu? Leppää nyt vaan. Niin no, sama se. No anteeks nyt. Ei olis käynyt näin, jos mä olisin No ajanut. nyt Mut en lopeta. mä saa ajaa. Saat mä edes hengittää. Mä sanoisin jo, että mä olen aivan hirviän pahoillani. Miten joku saa lunastuskuntoon No mammutin? mistä sekin vuorisi hette? Toi sun pitää kertoa No vakuutusyhtiöön. mun saattaa olla pieni Kato. taittovire.